No kyllä se melkein tulee sieltä suusta, kun anna sen tulla. Kyllä nyt voisi sanoa 2 sanaa. OMG. Tämä on creepy-paikka. Lähden pois täältä. Pelottaako? No kyllä se melkein tulee sieltä suusta, kun anna sen tulla. Olemme kuvaamassa toistaiseksi nimetöntä elokuvaa. Hei Markus. Hei. Ja Janne kirjoittaa nyt tässä ilmeisestikin kysymyskeidaa ja kello oli 1:30. Ja tosiaan yöllä Jussi on siellä ja ikkunat on jäässä ja pikkasen väsyinen meininki, mutta eiköhän tässä pikkuhiljaa homma rullaamaan. Vitsiä on ainakin väännetty varmaan puoli tuntia tässä putkeen. Tästä saa lampaa. Fucking shit. Sivan takana kello 15.15. No niin, kello on pyöreästi noin, 5 minuuttia yli 2. Yllättäen olemme laittamassa nukkumaan. Kettuar! Kuulee hammas. Nukumme siis lattialla patjoilla ja joku mukavasti semmossa. Joku mukavasti sohvalla. Lääkkeet. Ja syömäruuaksi syömäksi meillä oli hassusti ruotsalaista muhkaleipää ja joimme juomistia. Ja Sitkää limaalipottava yskärlääke. eiköhän se ala tässä niin kuin olemaan tämä kuvauspäivän hienous. Minusta tuntuu, että voisin laittaa nukkumaan vaikka heti. Olisi suotavaa. This is fucking creepy, man. Kello on tasaan 10 ja on helvetin vitun lauantai-aamu. Ja olemme yllättäen nukkuneet parikin tuntia. Kuinka kauan monta, niin siitä ei ole kyllä varmaan tietoa. Ja Jussi Keräsen pitäisi pikkuhiljaa alkaa ilmestymään hampaiden pesulta, niin pääsemme aloittamaan niin sanotun kuvaamisen. Ja sitten Markus peitetään taikinalla. Kato liiketunni. Kato joo. Pitäisikö onko mulle viitellä sitä? Joo, siihen voit kyllä levitellä sitä. Vähän tuonne viiksikarvoihinkin. Ui. Siinä lähti viikset sitten. Se olisi kuitenkin seivannut ne aiemmin. Ei oli, sehän sai vaikin. Lisää Makin kotiin. Nanne popittaa. Hyvää musaa. Lumeri. Joo, pesee käsiä tuosta möljestä, Vieratiin kasvahoidosta. Niin, joka on makeen maailmassa. Toivottavasti tästä saadaan jotain aikaan. Itseäni vituttaisi olla maata tuossa turhaa. Kuuleeko muutin vielä kokemaan tämän hauskaa dudududua? Joo. On näyttää niin mahtavalta. Koskakohan me ollaan värjäämään tuota? En tiedä, mutta tulokas mä alkaa tuntua. Kiiks? En tiedä, saattaa täällä jossakin ollakin. Kannattaa hakea. Toisella puolella varmaan. Tuomari tulee ja tuomari tuomitsee. Rikaula. Piilokamera! Kans. No niin, nähty. Hyvä, kun mulla on aivan kaikki esiä. Piilokamera! Kari tätä pelata ulkohuussi. En mie sitä pelkää, mutta kun vaari kielsi, ettei saa käydä siellä. Mutta siellä on kuitenkin käytettävissä alkukantaisten ihmisten käyttämä kakkalauta. Ottakaa. 1, 2. En mie sitä pelkää, mutta siis vaari vaan kielsi, ettei siellä saa käydä. Ei hätä ole sen näköinen. Siellä on käytettävissä
Mitä? Suosittelisin nyt nukkumista. Hei sinä siellä! Mitä tää on? What a great holiday it's my way, the place where you intended it. Feel the beast inside yourself. Give me the banana. Now we are making a cover song of a banana split. Yeah. One banana, two banana, three banana, four, all the bananas, many, many, many more. Banana, two banana, three banana, four, all the banana, many, many more. Tuli kohtaus. Tuonne haluan kuulla. Saludo! Makes your head feel fine. Mincemeat makes your stomach feel fine. Food cup makes your head feel fine. Coffee cup and coffee Jussi makes your ass feel fine. Jannesta tuli paiserruttamies. Tuokko Jussi veittä, niin ollaan vähän leviä. Tuo sulle radio gaga. Tai oikeastaan siihen voit tulla tätä niin vähän levittään tänne. Missä on se veitsi? Oli lomalla paskata, niin se oli oikein paineisten loma. Tehty. Mä olin ammattitappaja kerran sen. Valkoista kohinaa. Se oli yksi vessa, syntyi semmonen piirtäjä yössä. No kerran kuule, luulen, että kaksosat tuli siltä, tuli veriveljet sieltä. Lisää making of. Make on lähtenyt pois, emme tarvii häntä enää. On Jannen maskerauksen vuoro, joka onkin paljon kehittyneempi. Kattokaa Jannen kurkkuhaavaa, siitäkin tuli aivan vitun hieno. Se on väärän värinen, mutta muuten. Niin Jannella kasvoissa pääosin normaalia valkoista ihoa. Ei kärsi narttaa. Meillä on myös käynyt pieni accidentti. Korva on taikinassa. No, mutta se... Eiköhän tästä selvitä. Eiköhän meidän rumpalilla kuitenkin pysy kuulla. No niin. Kamera ja mies. Ja kulkevaan. Helikopteri lentää. Olin niin tohkeissani, että unohdin uhkailla. Miten niin kuulustella? Meni vähän pitkäksi. Anteeksi, meinasin sanoa, että kuulustella. Otetaan uudestaan. Olet alalla, joten ei kiinnosta. Ja täällä ollaankin selvästi jo pätkittämässä puhetta. Kyllä. Annetaan kokeilla! Munkin paistuu hommia, kun se Reiska on tässä viikonlopun aikana tuunaillut. Mukki on maistanut ne kotona. Tulee hyviä. Meidän munkissa sokerin kerran! Sokerimukki. Ja tänään meille esiintyi jätkät. Voi Röyhkimys! Röyhkimys! Siinäkö se oli? Kuule jätkä, sä olet tappanut jo 2 minun kaveria! Ite soitit minut tänne. Joo, voi reagoida. Voi kehveli, sä olet tappanut jo 2 minun kaveria! No mitä? Ei saata. Kehveli. Jätkä, kuule, sä olet tappanut 2 minun kaveria! Tässä on takana 4. Et siihen kerrata. Elikkä todella huvittavaa. Nyt on lauantai-päivä. Jaa, päivä. Ja sitten kello on 9:30. Siinä on The Zombian. Ja olemme saaneet kuvattua itsemme siihen pisteeseen, että arvatkaahan kuulkaa mitä. Ensi kerran kun kuvaamme. Niin me täydennämme juonta ja sen jälkeen tulee lopputappelu. Ja kun lopputappelu tulee, niin arvatkaahan mitä sitten tapahtuu. Course shit man. Yeah. Nyt tutkailtaan ympäristöä. Karhuntaa liian, jolla ei ole tehty yhtään mitään. No, mukeita pöydällä ja sun muuta sitten. Tietokone pitää muistaa ottaa sitten. No oikeastaan ei tässä ole muuta. Tilanne raportti, viimeinen päivä.
Palaamme tänne myöhemmin. Odotamme tässä, että ilma hieman kirkastuu, jotta viimeinenkään uskottavuuden ripe ei katoaisi tästä elokuvasta. Kello on 10:30. Elokuva 11. Ja maksalaatikko on loppu. Äitän tuo soosia. Tosiaan, meillä jäi kuvaamatta eilen sellainen pikkujuttu, mutta siitä ei sitten voi paljastaa enempää. Ei tämä tieto sitten leaked. Mikä toi musta matikka tossa? En Se tiedä on Digibox tappais. maailmalle. Tätä mäkin käytän aina kun alkaa vessassa kummitella ja hyvin on tähänkin mennessä toiminut. Poststopper. Se karkoittaa joka hengen ja röörin. Kameraa pelkäävä koira. Jävla hunden. Kävikö siellä kotonakin? Du är en Asuuko se siinä? snabbhund. Att blåfiska. Oho. Det är en egen ögonblick. We're watching ourselves from the television.